Täällä on ihan hienoa teidät tuoda tänne sillä lailla, että me päästään tuohon juuri uudistettuun tavernaan pitämään sitten itse sitä kokousta. Ja me ollaan saatu lanseerattua sen kunniaksi oma viini. Teille saatte sitten, ette tänään, mutta joskus muuten maistella. Eli löytyy sekä punaviini että valkoviini. Näin näkyy. Nää on tosi tyylikkäät etiketit. Kyllä varaatte rahaa mukaan. Mut kyllä mulla on palmu nyt kuulaa, kun mä joskus palmutoin mä aina keskustella. Ja mä oon saanut banaaneja. Mä huomasin, että se oli kyllä ihan viheä kukasta, vakeroita sen toi. Ei mitään, ei saa käydä. Että saa niin arvoa. Se on